hyvä peli ja hyviä maaleja tehtiin ja muutenkin toimi se koko homma ja sattui nyt tulemaan tuommoinen yksi maalikin tuohon, että titiltään hyvä pallo siihen etualueelle ja yritin siihen saa semmoisen pienen osuman ja onnistu tällä kertaa. Niin se oli hieno maali ja niin kuin Henellä on ollut paikkoja, tai sanotaanko, että olisi ollut paikkaa niin kuin aikaisemminkin tuossa pelissä oli, että ampua, mutta Hene tykkää raipemaisesti aina vähän syötellä vielä. Selkeä tasoero oli, se näkyy, meidän valmistautuminen oli kuitenkin hyvä ja oltiin niin kuin valmiita tähän peliin. Ja nyt sitten on jo katse tietenkin kahdessa viimeisessä pelissä, että viikon päästä sitten sunnuntaina Nurmen viimeinen kotipeli täällä Oulussa, niin se on iso tapahtuma niin kuin Nurmen lisäksi myös meille koko niin kuin seurana ja joukkueena totta kai, niin saadaan hyvä sykeä, että ihmisiä tulee paikalle ja niin kuin ihmettelee, jos ei haluta tulla katsomaan tuollaisen uran tehdytä kaveria, että peikkaanpa, että ei 100 vuoteen nähdä tuommoista. Me tapellaan tässä sarjassa niin kuin toivottavasti loppuasti tappettomalla tiellä ja meillä ei varaa tiputella yhtään pisteitä ja nyt sitten ruvetaan aika lailla keskittymään. Huomenna jo sitten ensi sunnuntain peliin ja toimistolla pojat tekee kovasti hommia sen Nurmen jutun ja Bodrumin takia ja tämä päivä nyt sitten voidaan juhlia tätä voittoa ja huomenna alkaa keskittyminen seuraavaan peliin.